Hey guys! Käydään vähän läpi Swiftin ja Xcoden perusteita ja lopuksi tehdään tämmönen Table Viewin avulla scrollaava näkymä, josta pääsee siirtymään seuraavaan View-kontrolleriin ja myös välitetään sinne vähän dataa. Nähdään miten storyboardeilla toimii tämmönen siirtymä ja vähän miten navigation controlleria käytetään tämmöisessä applikaatiossa. Mut aletaan tekemään. Aloitetaan Swiftin perusteista. Meillä on tämmönen Xcoden ominaisuus kuin Playground tässä, missä pystytään kirjoittaa koodia. Ja sitten nähdään lopputulos tässä, että miltä se näyttää suoraan. Tosi kätevä ominaisuus. Mutta lähdetään ihan perusteesta. Meillä on ensinnäkin voidaan tehdä variableja ja sitten voidaan tehdä lettejä. Variable ja letin ero on se, että letti on constant, eli siitä ei voi muuttaa enää sen jälkeen, kun se on luotu. Sitten kun sä luot sen, niin sit se pysyy. Variable taas sitten siihen pystyy laittaa lisää tavaraa tai eri tavaraa, niin kuin tässä nähdään. Voidaan esim. Tehdä vaikka näin ja laittaa sinne vielä vähän konkatenoida lisää tavaraa, niin se ilmestyy tänne. Se muuttuu muista muiksi. Sitten meillä on ihan perus arrayt, johon initialisoidaan näin. Sanotaan, että me halutaan sitä array tässä ja että arrayssa on stringejä. Sitten laitetaan sinne stringejä. Samalla tavalla pystyy arrayhin lisäämään plussa-merkillä lisää tavaraa tai sitten appendilla ja näkee, että ne menee tuonne päätyy tai sitten voi indeksiin laittaa tavaraa. Eli nyt laitetaan ykkösindeksiin 2, niin se menee sitten omalle paikalleen. Sitten voidaan arraysta hakea tavaraa lastilla, firstillä. Nämä on tämmöisiä convenience-funkkareita ja sitten voidaan myös käyttää tämmöistä rangea, joka hakee sitten tietyt indeksit ja niiden välissä olevat tavarat ja näyttää sitten ne ulos. Sitten meillä on myös dictionary. Samalla lailla laitetaan samalla lailla initialisoidaan kuin arraykin, mutta sitten meillä on tää määritellään key-value ja sitten itse value, mikä voidaan sitten määrittää näin, että laitetaan key-value tähän dictionaryin ja sitten laitetaan sinne 1 ja niin edelleen. Ja sitten kun printataan, niin sitten tulee dictionary 1, 2. Dictionary voi laittaa myös, niin kuin arrayhinkin voi laittaa, kunhan se määrittää anyobjectiksi ja stringiksi. Anyobjecti tarkoittaa sitä, että kaikki mitkä konformaa Swiftin NS-object-protokollaan, niin pystyy laittamaan. Eli toinen dictionary konformaa itsensä NS-object-protokollaan, niin sen pystyy laittamaan dictionaryin sisälle. Niin kuin arrayllakin on countti, mistä saa sitten dictionaryn tai arrayn indeksien määrän, että kuinka paljon siellä on tavaraa haettua. Luuppaaminen onnistuu ihan perus for in loopilla, jossa sitten haetaan arraysta value ja sitten saadaan se 6 kertaa, niin kuin täällä on nämä 6 arvoa, niin saadaan 6 kertaa haettua se. Sitten voidaan rangella hakea tavaraa, luupata. Ollaan laitettu limitti 10 ja aloitetaan ykkösestä, niin saadaan sitten 10 kertaa luupattua se läpi. Kun limitti on 10, niin se tosta väliltä sitten käy sen läpi. While loopi hoitaa homman sitten kätevästi näin.
laitetaan vaan 0 ja sitten inkrementoidaan sitä niin monta kertaa, että saadaan ehto täytettyä. Ja sitten meillä on optionaaliset, eli nyt tulee nämä Swiftin erikoisuudet, mitkä on kysymysmerkki ja huutomerkki. Näissä on erikoista se, että jos me luodaan tämmönen, tää on nyt optionaalinen tää, kun tässä on kysymysmerkki, eli se tarkoittaa sitä, että se voi olla nilli, niin kuin tämä. Mutta jos me luodaan tämmönen letti, joka sitten on string 2 nimeltään ja laitetaan se stringiksi, mutta ei laiteta kysymysmerkkiä perään, joudutaan initialisoimaan se heti ja nytten tätä ei pysty enää muuttamaan. Ja. Niin, meillä on jo stringi 2, niin tehdään tehdään tämmönen lettistringi. Tätä ei sitten pysty enää muuttamaan. Tää ei voi olla nilli. Se valittaa siitä. Kuten huomaatte. Vaan sen pitää aina olla joku arvo. Se voi myös initialisoida näin. Jolla se on sitten tyhjä stringi. Eli periaatteessa sama homma kuin tekis näin. Laitetaan se nyt näin. Sitten kuten huomaatte, kun meillä on optionaalinen stringi, niin jos me laitetaan sinne tavaraa ja printataan se, niin se printtaantuu optionaalisena, eli se käärii sen tämmöiseen optional-luokkaan. Tää sitten tulostuu kaikki UI-juttuihin tämmöisenään, jos ei tätä unwrappää. Tässä se on force unwrappattu, eli me ollaan heitetty se tänne huutomerkin perään, tai huutomerkki ollaan heitetty tämän stringin perään, ja silloin optionaalia ei enää tuu. Tää siis tarkoittaa sitä, että me kerrotaan koodille periaatteessa, että tää arvo ei ole nilli, me tiedetään, että se ei ole nilli, mutta tää ei ole kovin järkevää, koska jos tää onkin nyt nilli sit kuitenkin, niin sit tää ohjelma crashaa. Et jos me nyt laitetaan nil, niin tulee error, crash. Nyt laitetaan se nyt takas. Sitten meillä on tässä tämmönen optional unwrapping, mikä sitten tuottaa tämmösen toivotun tuloksen, mikä ei tule crashäämään missään vaiheessa. Eli voidaan käyttää tämmöstä iflet ifiä, joka sitten määrittää tähän letK:hon tämän stringin, jos se ei ole nilli. Täällä mä oon tehnyt sama homma, mutta sillä, että se stringi on nilli. Ja jos me katsotaan nyt sitten että mitä täältä tulostuu, niin me huomataan, että tässä kun meillä on täällä dataa, niin se menee tänne ifin sisään ja printtaa meille stringeliinon tonne oikealle. Mutta täällä, kun meidän stringi on nilli, niin se ei koskaan mene tänne ifin sisään, niin se ei tulosta sitä. Eli näin me voidaan tarkistaa, että onko se arvo nilli, ja jos se ei ole nilli, me voidaan käyttää tätä arvoa tässä koon sisällä, mikä me luodaan sitten aina erikseen, ja sitten me voidaan aina tsekata ja varmistua siitä, että se stringi ei ole nilli. Tää pätee kaikkiin muihinkin datatyyppeihin tää sääntö. No niin, eli nyt sitten tehdään se meidän TableView Scroller-applikaatio
pienellä animaatiohöysteellä ja aloitetaan tekemällä ihan tämmönen perus single view applikaatio. Xcodessa uuden projektin saa tehtyä täältä File New Project. Laitetaan vaan nimi. Ja valitaan kieleksi Swift ja deviceiksi iPhone. Ei laiteta mitään unit-testejä nyt. Ja tallennetaan. Nyt meillä on sitten projekti luotuna ja deployment targetti voidaan laittaa toi viimeisin iOS. Ja sitten me ei haluta laittaa landscapeen tätä, että se pyöris se ruutu siinä, vaan pidetään portraitissa koko ajan. Eli täällä on meidän app delegate, jossa on sitten meidän applikaatio lifecycleen liittyviä funkkareita, missä pystyy sitten määrittelemään erilaisia asioita. Sitten meillä on täällä tää View Controller, joka on sitten tällä hetkellä tää meidän päänäkymän luokka, johon koodataan. Ja View Controller on liitetty tänne meidän storyboardin näkymään, mikä tulee sitten heti aloitusnäkymän jälkeen. Ja View Controller nähdään, että me ollaan liitetty luokka toisiinsa. Täältä klikattiin toi View Controller esiin, niin nähdään, että meillä on View Controller valittuna siellä ja se viittaa sitten tähän, että jos me halutaan joku muu luokka tämän käyttöön, niin sitten voidaan täältä laittaa, että mitä luokkaa tää storyboard view käyttää. Sitten ihan ensimmäiseksi voitaisiin laittaa navigation controlleri tähän meidän view controlleriin, eli sen saa täältä editor, embedded in ja navigation controller. Tää lisää meille tämmösen kätevän navigation controllerin, joka periaatteessa on vaan tää yläpalkki. Tällä ei ole mitään merkitystä. Ja sitten tää perii tämän navigation controllerin, tää meidän view controlleri, eli tänne nyt ilmestyi tämä. Ja tätä voidaan sitten hyödyntää tulevaisuudessa, mutta siitä kohta lisää. Nyt täällä oikealla alhaalla on Object Library, josta voidaan sitten erinäisiä asioita ja UI-elementtejä hakea ja sitten liittää. Eli nyt me halutaan ihan perus Table View, joka löytyy tästä. Lisätään se tähän ruutuun. Laitetaan nyt ihan keskelle. Noin. Ja nytten me halutaan, että Table View levittäytyy koko alueelle, mutta nythän se ei oikein toimi. Jos me nyt vaan näin käsin vedettäisiin, niin tää olisi ihan missä sattuu, kun käynnistettäisiin applikaatio, koska näkeehän sen, että tää ei oo niinku sen puhelimen kokoinen tää ruutu, niin me joudutaan nyt käyttää tätä Xcoden autolayout-ominaisuutta. Eli täällä alhaalla aukeaa tämmönen, valitaan tää meidän Table View ja painetaan täältä alhaalta oikealta constrainttien lisäysnappulaa, josta saadaan sitten valita, että mitä constraintteja. Tästä valitaan nyt, että ylhäälle, vasemmalle, alhaalle ja oikealle laitetaan. Ja sitten kun me halutaan, että se on ihan reunoissa kiinni, niin laitetaan kaikkiin nolla-arvo kiinni. Ja nytten me halutaan myös valita, että update frames, items of new constraints päälle, niin nyt se päivittyy automaattisesti toi näkymä sitten, miten sen pitääkin. Näin. Eli nyt meillä on koko ruudun pituinen table view. Mutta kuten huomaatte, niin täältä oikealta vielä vähän uupuu. Tää me voidaan tehdä vaan silleen, että täällä on niin sanotut marginit, jotka vähän niin kuin nyt overridataan, koska me halutaan se koko leveydelle. Ja sitten tää valittaa, että nyt on
Nyt on constraintit vähän pielessä, mutta tämä saadaan korjattua sitten valitsemalla täältä meidän vasemmalta laidalta tämä warning-nuoli, joka sitten aukaisee meille tämmöisen näkymän, mistä voidaan sitten laittaa vaikka update constraints, että se päivittyy näihin nykyisiin constraintteihin, missä se on. Eli noin. Eli nyt se ei enää valita siitä. Sitten tehdään meidän segue-siirtymä seuraavaan näkymään. Eli me halutaan uusi view controller tänne oikealle puolelle, missä sitten näkyy tämä meidän sellistä aukeava, table view sellistä aukeava uusi näkymä. Ja täältä sitten valitaan tämä view controller, painetaan kontrolli pohjaan ja drägätään tänne uuteen view controlleriin. Meille aukeaa tämmönen modaali, jossa voidaan sitten valita, että minkä näköinen segue eli siirtymä me sitten tehdään. Eli nyt valitaan tää show. Ja kuten huomaat, niin tänne ilmestyy tämmönen segue, joka tarkoittaa sitten, että tästä näkymästä siirrytään tähän, ja nyt tässä kun käytetään view-controlleria, niin tästä näkymästä pääsee sitten myös takaisin tähän edelliseen näkymään. Mutta jotta me tiedetään, että mitä segueta meidän pitää sitten myöhemmin kutsua, niin meidän pitää laittaa sille identifieri. Laitetaan nytten cell segue identifier. Näin. Eli nytten, kun me myöhemmin koodista halutaan määrätä, että milloin me siirrytään tänne, niin me voidaan siirtää tätä identifieriä käyttäen oikeaan paikkaan. Hyvä. Nyt meillä on meidän UI-hierarkia hyvin hanskassa ja voidaan siirtyä koodin puolelle. Ihan ensimmäiseksi meidän pitää saada table viewstä outletti tänne meidän koodin puolelle. Eli nyt mä teen niin, että mä Alt-pohjassa painan tätä storyboardia, niin se avaa sen tänne sivulle. Ja sitten täältä valitsen table viewn ja control pohjassa dragään tänne ja saadaan näin kätevästi luotua meille outletti. Nimetään se ihan table viewksi ja connectetaan se. Näin. Nyt meillä on sitten yhteys täältä koodista tänne meidän table viewhyn. Ja sitten tätä table viewtä kutsumalla saadaan sitten määrättyä, että mitä me halutaan. Nyt meidän pitää ensimmäiseksi laittaa tällä meidän table viewlle delegate ja data source. Eli delegate tarkoittaa sitä, että se määrittää sen table viewn tekemistä ja me pystytään sitten määräämään, että mitä tapahtuu mistäkin. Ja nyt me laitetaan tää delegate selfiin, eli se tarkoittaa, että me laitetaan se tälle view controllerille. Nyt se valittaa, koska me ei olla vielä laitettu UI table view delegate extensiota tälle, mutta laitetaan se kohta. Ja sitten data sourcelle sama. Data source nimensä mukaan määrittää sitten sitä, että minkälaista dataa sinne tulee. Nyt me lisätään nämä extensiot, mistä se nyt valittaa tuolla. Eli tällä meidän view controllerille lisätään extensio UI table view delegate ja sama homma table view data source. Noin. Ja nyt se ei enää herjaa. Mut nyt se herjaa täällä, että meidän pitää laittaa nämä pakolliset funktiot, mitä tää UI table view data source protokolla vaatii. Eli ne me nähdään täällä, kun me
command-pohjassa klikataan UI Table View Data Source, saadaan näkyviin tää dokumentaatio tästä luokasta, ja tästä me voidaan kylmästi vaan kopioida tää koodi, eli me halutaan tää public-funktio ja tää public-funktio, jotka on pakollisia, viedä tonne meidän koodin puolelle. Eli tehdään näin. Näin, ja nytten tästä me nähdään, että return type on intti, ja laitetaan return 100. Noin, eli me halutaan 100 rovia dataa, ja sitten käydään hakea se toinen vielä. Noin, eli tästä vaan sell for row at index path. Eli tää määrittää sitten sen, että minkälainen selli siihen tulee tähän index pathiin. Kuten näette, niin tää palauttaa sellin. Mutta nyt me voidaan tehdä vaan tämmönen väliaikainen ratkaisu, että palautetaan vaan tyhjä table view cell. Noin, nyt se ei enää valita. Noin. Sitten täällä delegatein puolella me halutaan toteuttaa tämmönen table view height for row at index path, mikä määrittää rivien korkuuden. Laitetaan se 70, niin saadaan semmoset sopivan korkeet. Sitten laitetaan myös func table. Meni väärä. Ei kun se olikin just oikein. Did select row at index path. Eli tää määrittää sen, mitä tapahtuu, kun painetaan selliä. Eli tästä sitten lopulta tehdään se meidän siirtymä siihen seuraavaan view controlleriin, mikä me jo luotiin. Ja sellin indeksi me saadaan selville näin, eli otetaan tosta toi index path ja sitten täällä on rows ja section ja käytetään tätä rovia nyt vielä hetken aikaa, niin saadaan se painettava rovi sitten printattua. Mutta nytten kun käytetään sellejä ja halutaan kierrättää niitä, niin meidän pitää rekisteröidä se tämmöisellä register class. Tämä for cell reuse identifier. Eli tässä määritellään sitten UI table view cell ja sitten viitataan ihan vaan itteensä, niin noita ei tarvitse. Ja täällä sitten identifieri, mitä me sitten käytetään tälle sellille, on ihan vaan cell nyt tässä tapauksessa. Hyvä. Nyt me voidaan sitten täällä alhaalla, täällä cell for rovissa ihan oikeasti määritellä, että mitä selliä me käytetään. Ja se tapahtuu sitten näin, että luodaan constant selli ja table viewiltä haetaan se dqv. Näin, joo. Ja sitten meillä oli se identifier, mikä laitettiin tuolla ylempänä, selli. Ja sitten meidän pitää vielä määrittää, että tämä on UI table view selli. Näin. Nyt se valittaa vielä jostain. Joo, se haluaa, että me ollaan varmoja, että se ei ole nilli. Ja mehän ollaan, kun me se täällä laitetaan oikeaoppisesti kuntoon. Hyvä. Noin. Nyt meillä on selli, missä me voidaan sitten määrittää sellin arvoja. Esim. Background color voidaan laittaa uicolor.black color. Näin. Ja nyt jos ajetaan meidän ohjelma, koskaan palautettu oikeaa selliä, joten näin. No niin.
Ja nyt kuten huomaatte, niin jos täältä painaa, niin saadaan myös sellin indeksi painamalla ulos. Noin. Sitten voidaan tehdä cell.text label .text, eli näin lisätään. Jokaisella tämmöisellä UI Table View cellillä on defaultti tämmönen text label kenttä, mihin pystyy laittaa tekstiä, niin voidaan nyt lisätä cell number indexpath.row. Mutta nyt se on mustaa tekstiä mustalla pohjalla, niin laitetaan tämmönen extensio, jonka mä löysin Stack Overflowsta, joka luo tämmösen random colorin. Ja me luotiin se extensio tälle UI-colorille, niin me voidaan vaan class funkki kun on, niin tästä random color, niin nyt se palauttaa meille random colorin aina jokaisen selliin. Ja nyt kun ajetaan, niin pitäisi olla kaikki värit maan ja taivaan väriltä. Näin, on nätti, kyllä. Hyvä. Mutta sitten siinä meidän applikaatiossa piti olla vähän väliä noiden sellien välillä, niin lisätään ne välit tälleen lisäämällä sektioita. Eikö number of sections in the table. Laitetaan tää palauttamaan 100 ja muutetaan täältä tämä ykköseksi. Eli nyt me tehdään näin päin, että meillä on 100 sectionia, joiden sisällä on aina yksi rovi. Mutta koska meillä on 100 sectionia, niin me saadaan yhteensä sitten 100 riviä dataa sieltä. Sitten me voidaan lisätä sectionille footeri. Kun löytyy height for footer in section. Laitetaan ensin korkeus. Laitetaan 10 pikseliä ja sitten meidän pitää vielä määrittää, että mitä niihin sectioneihin tulee. Eli nyt etsitään view for footer in section, joka palauttaa sitten tämmösen UI-vievin. Eli nyt tehdään näin. Luodaan ihan tyhjä UI-view. Laitetaan footerille background coloriksi. Mulla on tämmönen kätevä ohjelma, millä pystyy nappaa mitä vaan värejä, niin tossa on kiva harmaa. Laitetaan noin tommonen väri. Ja sitten vaan return footer. Noin. Eli nyt se palauttaa sit siihen footeriin aina tommosen hieman harmahtavan värin. Katsotaan miltä näyttää. Ja, mutta kuten huomaatte, niin nyt se palauttaa aina nollan tähän. Se johtuu tästä, että me tulostetaan täällä nyt rovi, mutta meillähän oli vaan yksi rovi per section, joten se on aina nolla, joten jos tää vaihdetaan vaan section, niin sitten sieltä palautuu oikea lukema. Näin. Hyvältä näyttää. Sitten voitaisiin laittaa siirtymä tuohon seuraavaan ruutuun kuntoon. Eli ensin meidän pitää valmistautua vastaanottamaan noita segueita. Ja se onnistuu tämmöisellä. Overrideataan prepare for segue. Ja täällä sitten voidaan kuunnella meidän segue-identifieriä, että jos me kutsutaan semmoista segueta, millä on se identifieri, mikä laitettiin täältä cell segue identifier, laitetaan se
tähän let segue identifier on. Näin. Eli nyt meillä on se tuolla tallessa. Ei tarvii typottaa sitä. Niin voidaan laittaa if segue.identifier on segue identifier, niin silloin tehdään asioita. Voitaisiin luoda tälle meidän uudelle vyöville oman luokan. Laitetaan täältä new file, kokoa class, view controller ja cell view controller. Yes. Sinne. Noin. Nyt meillä on uusi view controller. Laitetaan tänne vielä UI-kittiä käyttämään, niin saadaan oikein. Näin. Sitten meidän pitää toteuttaa override func view did load ja tälle pitää kutsua sitten vielä superia, ettei se oikeasti yliaja kaikkea. Näin. Sitten tänne pitää lisätä tämä view, eli cell, anteeksi, ei tälle, vaan täältä pitää valita oikee. Noin, nyt saadaan cell view control. Noin, nyt ne on liitettynä toisiinsa, eli ne kuuntelee toisiansa. Nyt tänne lisätään ei table, vaan label, joka sitten täältä pystyy kätevästi laittaa, että se on ihan keskellä. Päivitetään, laitetaan horizontaliin container ja vertikaliin container. Lisätään, noin, nyt se on keskellä ruutua. Ja lisätään tonne vielä tommonen selittävä labeli, jolle sitten lisätään, laitetaan 10 pikseliä, eli tää määrittää, että se on suhteessa tähän 10 pikseliä. Ei päivitetä vielä sitä, nyt se valittaa, että siitä puuttuu x-suunnassa constraint, että se ei tiedä missä kohtaa se pitäisi olla tällä hetkellä, joten lisätään täältä horizontaliin container ja lisätään constraintit ja päivitetään ne. Näin, ja nyt ei valita enää. Laitetaan tähän labeliin, että laitetaan row number. Näin, nyt se valittaa täältä. Laitetaan vaan update frames, niin nyt se on keskellä. Sitten lisätään tää labeli tänne. Ja laitetaan vaan index labeli. Nyt me pystytään kutsumaan tätä labelia. Laitetaan itse asiassa tää this is. Laitetaan this is row. Ja sitten täällä initialisoidaan tänne tämmönen indeksi. Ja sitten tätä indeksiä me sitten kutsutaan tuolta view controllerista ja laitetaan siihen sitten se rovin oikea numero. Ja ei tää. No, missä nyt olisi? No. Laitettiin se piiloon. Ja sitten täällä toteutetaan tämmönen view will appear. Kutsutaan superi sille. Ja sitten täällä voidaan määrittää sitten index-nimiselle labelille teksti, joka on sitten number ja index. No, nyt meni väärinpäin. Näin.
index number. Se valitti, ettei saa olla saman nimistä, niin ymmärrettävää sinänsä. Voimme mennä Vive-controllerin puolelle. Sitten voidaan tarkastella ifletin avulla, että mikäs indeksi sieltä tuli painettuakaan. Table viewltä saadaan haisteltua index path for selected row. Ja sitten kun käytettiin sitä sectionia, niin kysytään sectionia eikä rovia. Ja sitten, mutta ensinhän meidän pitää saada se destination Vive controller, mihin mennään, eli pitää tehdä tämmönen toinen ifletti. Iflet selvc on Seguesta saadaan selville tää destination Vive controller as Vive controller. Noin, siirretään tää tonne sisään, niin saadaan selvc piste index number on, eli nyt me kutsutaan sitä variablea, jota tehtiin sinne Vive controllerin puolelle ja asetetaan sille arvoksi tää meidän cell index. Näin. Noin. Nyt meidän pitäisi pystyä välittää dataa sinne Vive controllerin puolelle. Mutta nyt meidän pitää täältä vielä laitetaan perform segue with identifier. Ja meillähän oli muistissa se tuolla, mikä sen nimi oli? Segue identifier. Segue. Ja senderiksi laitetaan self. Ja nyt jos me ajetaan, niin pitäisi näkyä siirtymä. Joo. Kyllä. Ja päästään takas. Ja numerokin vaihtuu. Hyvä. Sitten me voitais tehdä tommonen pieni animaatio tohon sellien näkymiseen. Eli voidaan tehdä tämmönen animate cell, joka ottaa vastaan table view cellin. Ja sitten me kutsutaan animatea täältä table view. Ja sitten etsitään build display. Eli ennen kuin näytetään selli, niin suoritetaan täällä animate selli ja laitetaan sinne tämä selli, joka tulee täältä datasourcen kautta. Sitten täällä päästään käsiksi tähän sellin layeriin, eli täällä on sitten kaikenlaista, mitä pystyy säätämään sellille. Ja tähän pystyy esimerkiksi laittamaan ylimääräisiä layereita kiinni, mutta nytten säädetään layerin opacityä, laitetaan se aluksi, tai laitetaan 0.1, saadaan siitä semmonen sopiva läpinäkyvä. Sitten voidaan kutsua tämmönen uiview.animate with duration. Otetaan toi, katsotaan itse toi, niin saadaan laittaa optionsseja siihen. Laitetaan duration, olisiko 0.2. Laitetaan pikku delay siihen, niin se näkyy vähän paremmin. Nyt laitetaan optionset vielä nilli. Onko se noin? Joo. Animationi laitetaan cell.layer.opacity on 1. Eli me animoimadaan se opacity takaisin täydeksi. Ja sitten tässä pystyy kutsumaan tämmöisiä completion blokkeja, mutta niitä me ei nyt tarvita. Niin laitetaan
jättämään se vaan nilliksi, niin ei tarvitse kirjoittaa sitä auki. Sitten katsotaan miltä näyttää. Noin, ja nyt meillä on hieno animaatio siellä. Näin. Sitten meillä on vielä tässä semmonen ongelma, että kun animaatio on päällä, niin user interactionit ei toimi, eli me ei pystytä kanseloimaan scrollia kovin sulavasti ainakaan. Niin heitetään sinne vielä yksi optioni päälle. Eli käytetään näitä Swiftin enumeja ja otetaan tommonen onko se nyt allow user interaction näin päälle. Niin nyt me ollaan sallittu user interactionit ton animoimisen kesken. Eli nyt pitäisi olla meidän sovellus valmiin. Näin. Ja toimii. Siinä. Semmonen sovellus. Tässä kaikki tältä erää. Kiitos.